Jatketaan filippiläiskirjeestä. Filippiläiskirje luku 1 ja tänään katsotaan jakeita 19-26 lähemmäs jakeen 18 loppua. Se kuuluu jakeeseen 19, mutta 19-26. Ja rukoillaan ensin. Herra, kiitos sinun sanastasi, kiitos tästä ajasta, mikä meillä on yhdessä. Rukoillaan, että sinä siunaat sinun sanasi, pyhä henki, käytä sinun sanasi, sinun tahtosi mukaan, muistuta meistä suurista totuuksista sinun sanastasi, lohduta meitä, rohkaise meitä, näytä meille synti meidän elämässä, mistä tehdä parannusta ja auta, että sinun sanasi tekee sitä työtä, miksi sinä olet sen määrän tekemä meidän sydämissämme. Kiitos tästä ajasta yhdessä, anna meille selkeyttä, uskollisuutta sinun sanallesi Jeesuksen nimessä. Amen. Filippiläiskirje luku 1 ja katsotaan tosiaan jakeita 19-26. Mä haluan lukea jakeesta 12, muistetaan vähän sitä kontekstia, ja jakeeseen 30. Eli 12-30. Paavali kirjoittaa filippiläisille: mutta minä tahdon, että te, veljet, tietäisitte, että se, mitä minulle on tapahtunut, on koitunutkin evankeliumin menestykseksi. Niin, että koko henkivartioston ja kaikkien muiden tietoon on tullut, että minä olen kahleissa Kristuksen tähden. Ja että useimmat veljistä saaden Herrassa uskallusta minun kahleistani yhä enemmän rohkenevat pelkäämättä puhua Jumalan sanaa. Muutamat tosin julistavat Kristusta kateudestakin ja riidan halusta, mutta toiset hyvässä tarkoituksessa. Nämä tekevät sitä rakkaudesta, koska tietävät, että minut on pantu evankeliumia puolustamaan. Nuo toiset taas julistavat Kristusta itsekyydestä, epäpuhtaalla mielellä, luulen tuottavansa minulle murhetta kahleissani. Vaan mitäpä tuosta, kunhan Kristusta vain tavalla tai toisella julistetaan, joko näön vuoksi tai totuudessa, ja siitä minä iloitsen. Ja olen vastakin iloitseva, sillä minä tiedän, että tämä on päättyvä minulle pelastukseksi. Teidän rukoustenne kautta ja Jeesuksen Kristuksen hengen avulla. Minun hartaan odotukseni ja toivoni mukaan, etten ole missään häpeään joutuva, vaan että Kristus nytkin, niin kuin aina, on tuleva ylistetyksi minun ruumiissani kaikella rohkeudella, joko elämän tai kuoleman kautta. Sillä elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto. Mutta jos minun on eläminen täällä lihassa, niin siitä koituu hedelmää työlleni ja silloin en tiedä, minkä valitsisin. Ahtaalla minä olen näiden kahden välissä. Halu minulla on täältä eritä ja olla Kristuksen kanssa, sillä se olisi monin verroin parempi. Mutta teidän tähtenne on lihassa viipymiseni tarpeellisempi. Ja kun olen tästä varma, niin minä tiedän jääväni eloon ja viipyväni kaikkien teidän luonanne, teidän edistymiseksenne ja iloksenne uskossa, että teidän kerskaamisenne minusta olisi yhä runsaampi Kristuksessa Jeesuksessa, kun minä taas tulen teidän tykönne. Käyttäytykää vain Kristuksen evankeliumin arvon mukaisesti, että minä, tulinpa sitten teidän tykönne ja näen teidät tai olin tulematta, saan kuulla teistä, että te pysytte samassa hengessä ja yksimielisinä, taistelette minun kanssani evankeliumin uskon puolesta, vastustajia missään kohden säikähtämättä. Ja se on heille kadotuksen, mutta teille pelastuksen merkki Jumalalta. Sillä teidän on suotu Kristuksen tähden ei ainoastaan uskoa häneen, vaan myös kärsiä hänen tähtensä,
teidän, joilla on sama taistelu, mitä näette ja nyt kuulette minun taistelevan. Ja siihen loppuu tuo ensimmäinen luku Filippiläiskirjassa. Jos mä kysyisin sulta, niin kuin nyt kysyn, niin mikä on sinun painajainen, pahin painajainen niin sanotusti, tai mitä niin kuin pelkäät eniten elämässä? Tietysti sitäkin voi ajatella monella eri niin kuin leveleillä, jotkut pelkää hämähäkkejä, pape ei pelkää hämähäkkejä tai näin poispäin. Ja on eri asioita, mitä ihmiset pelkää. Ja siihen tietysti voisi antaa monen eri vastauksen, riippuen vähän mistä näkökulmasta asiaa ajattelee. Mutta pohjimmiltaan, kun ajatellaan, että minun elämäni ja mikä olisi se niin kuin suurin pelko riittyen minun omaan elämääni ja että mitä minun elämälläni tapahtuu ja miten ihmiset niin kuin näkee minun elämästäni, niin mikä olisi niin kuin suurin pelko. Paavalilla tämän perusteella sanoi, että Paavalin suurin pelko, hänellä oli tietyllä tavalla sellainen pelko, mitä hän pelkäsi, joka ei ehkä suoranaisesti ollut pelko, mutta pelko kumminkin oli se, että hän elämällään ei tuottaisi kunniaa Jumalalle. Eli että hän tuottaisi niin kuin häpeää Kristukselle ja että hänen elämänsä tai hänen kuolemansa ei, että se ei tuottaisi Jumalalle kunniaa. Eli se oli käytännössä se hänen pelkonsa ja samaan aikaan se oli se hänen fokuksensa, elämänsä, se hänen päämääränsä, mikä oli hänelle niin kuin tärkeä elämässä ja mihinkä hän keskittyy. Ja siksi hän puhuu tästä ja niin kuin tässä on tämä klassinen jae, jonka monet meistä on kuullut ja osaa ulkoa, niin lyhyt jae, tai jae 21, sillä elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto. Elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto. Ja sitä ennen hän sanoi, että minun jakessa 2 minun hartaan odotukseni ja toivoni mukaan, etten ole missään häpeään joutuva, vaan että Kristus nytkin, niin kuin aina, on tuleva ylistetyksi minun ruumiissani kaikella rohkeudella, joko elämän tai kuoleman kautta. Eli tämä on niin kuin Paavalin visio, Paavalin fokus, mihinkä hän, tämä hänen elämänsä missio, että hänen elämänsä, ja tässä jopa hänen ruumiinsa, ja se mitä hän on, miltä hän elää, miten hän, jos vaikka hän kuolee, niin kunhan se hänen kuolemansa on Jumalan kunniaksi. Ja jos hän elää, niin hänen elämänsä on Jumalan kunniaksi. Ja siksi se suurin pelko tietysti on niin se, että minä jotenkin toisin häpeää ja eläisin silleen, joka ei tuo kunniaa Jumalalle. Et siksi tämä Paavalin harras odotus ja toivo. Niin miten, tämä on mitä tullaan näkemään tässä, mutta miten Paavali tulee tähän? Miksi hän puhuu näistä asioista ja mitä me nähdään tässä? Niin kuin mainitsin tässä aikaisemmin, niin tullaan katsoa vähän vielä jaetta 18, koska niin kuin suomalaisissa raamatuissa kaikissa, paitsi 92, mun mielestä yleensä mä suosittelen 92 käännöstä, mutta tässä 92 on niin kuin jaotellut sen luvun tai niin kuin paragraafin niin kuin vähän paremmin. Eli tuo, että kun Paavali sanoo jakeessa 18, että jakeen 18 lopusta, ja siitä minä iloitsen ja olen vastakin iloitseva, niin tuo ja olen vastakin iloitseva, tämä on pieni, ei tässä ole paljon väliä, mutta se ja olen vastakin iloitseva niin liittyy siihen hänen uuteen lauseeseen. Ei vaan siihen, mitä hän on aikaisemmin sanonut. Niin voidaan sanoa, että se niin kuin alkaa siitä lopussa, että ja olen vastakin iloitseva, sillä minä tiedän, että tämä on päättyvä minulle pelastukseksi teidän rukoustenne kautta Jeesuksen Kristuksen avulla. Eli hän on puhunut siitä, että hän iloitsee siitä, että evankeliumia saarnataan. Hän iloitsee jopa siitä, että jotkut nämä niin kuin itsekkäät saarnaajat ja epäpuhtaista motiiveista niin
saarnas vääristä motiiveista, mutta ne saarnas silti totuutta Kristuksesta. Ja jopa se antoi hänelle iloa ja hän iloitsi siitä. Siksi hän sanoi, mitäpä tuosta, kunhan Kristusta vain tavalla tai toisella julistetaan, joko näin vuoksi tai totuudessa. Ja siitä minä iloitsen. Eli Paavali iloitsi siitä. Ja siitä me puhuttiin viime kerran. Nyt hän antaa tässä, että on vastakin iloitseva. Toinen aspekti, mistä hän tässä iloitsee, on tämä, mitä hän sitten kertoo näissä seuraavissa jakeissa. Olen vastakin iloitseva. Ja täytyy sanoa, että kun mä oon tätä valmistellut kanssa, mä oon tietysti saanut tämän englanniksi ja aikaisemmin läpi, mutta näissä jakeissa samaan aikaan on mitä selkein opetus koko varmaan filippiläiskirjeessä. Ja samaan aikaan on semmoinen kohta, että mä en tiedä, mitä Paavali oikein tarkoittaa selkeästi. Rohkaisuksi siinä, että kaikki muutkin on vähän niin kuin kutittaa päätänsä, että niin, mitä Paavali tuossa nyt tarkoittaa. Ja mikä on se kysymysmerkki tässä? No se on just tämä jae 19, kun Paavali sanoi, että sillä minä tiedän, että tämä on päättyvä minulle pelastukseksi teidän rukoustenne kautta ja Jeesuksen Kristuksen avulla. Mihinkä Paavali viittaa, kun hän sanoo, että on päättyvä minulle pelastukseksi? Mihinkä hän viittaa? Viittaako hän siihen, että hän on niin kuin, että tämä on hänen vapautukseksi, niin kuin deliverance on joissakin englanninkielisissä käännöksissä. Se on tämä sana, niin kuin pelastus tai vapautuminen tai näin. Niin viittaako Paavali sillä, että hän on varma siitä, että hän tulee pääsemään ulos vankilasta. Hän tulee pääsemään taas vapaaksi mieheksi. Tai viittaako hän niin kuin siihen lopulliseen niin kuin päivän niin kuin pelastukseen Jumalan ja viimeisenä päivänä, niin kuin, kun pelastus on tuotu niin kuin loppuun asti, että hän on pelastettu nyt uskosta, mutta niin kuin viimeisenä päivänä hän seisoo Jumalan edessä ja niin kuin, kirkkaudessa niin sanotusti. Tai viittaako hän vaan yleensä siihen, että kaikki asiat uskovan elämässä kääntyy Jumalan tahdon mukaan meidän parhaaksi, jotka luottavat Kristukseen. Ja miksi tämä on siitä vaikea oikein vähän ymmärtää? Ja miksi tosiaan, niin kuin esimerkiksi olen lukenut kaikkia kommentaareja, ja sitten eri Raamatun opettajilta ottaa vähän eri näkemyksiä, jotkut sanoo tätä, mutta kaikki kuitenkin sanoo, niin sitten loppujen lopuksi vähän, että no tämä on vähän vaikea, sanoa. Miksi se on niin vaikea tietää, mitä Paavali tässä sanoo? No koska tietyissä näissä jakeissa se vaikuttaa, että Paavalilla oli sellainen vakaumus, että hän pääsee vapaaksi. Mutta silti hän puhuu siitä, että ehkä hän kuolee. Että siinä on tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin mikä se nyt on, niin kuin, nämä kaksi asiaa, totuutta yhdessä, että kumpi se nyt on, että hän on saman aikaan sanonut, että ehkä hän pääsee, tai että hän pääsee, minä olen varma, että jääväni eloon, mutta silti hän kuitenkin, että kun hän vaan elämällä tai kuolemalla, ja hän puhuu kuolemasta ja näin poispäin. Niin tämä on se niin kuin syy, että miksi tässä on vähän niin kuin vaikea nähdä tämä, että mitä Paavali todella tässä tarkoittaa. Ja MacArthurkin, hän antaa nämä eri vaihtoehtoja, niin sitä vähän niin kuin, että joo. Mikä se nyt olikaan, että jatketaan matkaa tässä. Ja siksi en voi mitenkään varmuudella jotenkin sanoa, että mitä Paavali tässä nyt, mihinkä hän viittaa. Mutta yksi asia, joka tuo mulle lohtua kanssa siitä, että Pietari, toisessa Pietarin kirjeessä, toinen Pietarin kirje, luku 3, 16 on tämä, tai jae 15 ja 16, niin Paavalista sanotaan, Pietari sanoo näin, hän sanoo, että lukekaa meidän Herramme pitkämielisyys pelastukseksi, josta myös meidän rakas veljemme Paavali, hänelle annetun viisauden mukaan on teille kirjoittanut. Niin kuin hän tekee kaikissa kirjeissään, kun hän niissä puhuu näistä asioista, vaikka niissä tosin on yhtä ja toista vaikean tajuista.
Eli jossain määrin, että okei, apostoli Pietarillekin oli jo niin kuin välillä, että mitä se Pauli tarkoittaa tuossa tarkoittaa. Tai jotenkin silleen, niin kuin, ettei vähätellä sitä, että Jumalan sana on selvä ja me ymmärrämme sen, mutta samaan aikaan, että mihinkä tarkalleen hän tässä viittaa, niin se on vähän vaikea nähdä, koska samaan aikaan hän puhuu tosiaan siitä mahdollisesta kuolemasta ja samaan aikaan hän puhuu, että hän uskoo, että hän pääsee vapaaksi. Mutta tietyt totuudet on silti totta. Ja niin kuin viittasin tuossa, että on se totuus, että kaikki asiat, mitä uskovan elämässä tapahtuu, vaikuttavat yhdessä niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Eli totuus on totta, mitä Paavali kirjoittaa roomalaiskirjassa luvussa 8 ja 28. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka ovat hänen ajatuksensa mukaan, ovat kutsut. Eli tämä totuus on totta jokaisen kristityn, jokaisessa tilanteessa koko ajan. Oli se sitten Paavali, vankina tai näin. Niin me voidaan siinä mielessä, että Jumala tuo tämän tilanteen meidän parhaaksi, meidän niin kuin pelastuksen, meidän vapautukseksi. Että ehkä me ei päästä vapaaksi siitä tietystä tilanteesta, ehkä Paavali ei välttämättä, me tiedetään, että hän, mitä selkeämmin hän pääsi vapaaksi, sitä hänet vangittiin uudestaan. Mutta oli miten näin, oli se kuolema tai elämä, niin on semmoinen luottamus Jumalaan, että Jumala tulee johtamaan tämän kaiken niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Ja Jumala tekee sen työn meissä myös toisten ihmisten rukousten kautta. Sitä hän sanoo, teidän rukousten kautta ja Jeesuksen Kristuksen hengen avulla. Eli se on Pyhän Hengen työ, Pyhä Henki on Jeesuksen Kristuksen henki. Pyhän Hengen työ ja Jumala käyttää ihmisten rukouksia. Eli mikä se ihan tarkkaan tässä oli, oliko se hänen vankilasta vapautuminen tai yleensä se, että hänet tulee Jumalan edessä, hän tulee olemaan niin kuin voittoisa niin sanotusti ja hän ei joudu häpeään Jumalan edessä, vaan hän tuo kunniaa Jumalaa, siksi hän on hänelle pelastukseksi. Niin kuitenkin kaikki se tapahtuu Pyhän Hengen työn kautta ja ihmisten rukousten kautta. Ja Jumala käyttää ihmisten rukouksia hänen suunnittelmassaan. Ja sitä Paavalihan tässä sanoi, niin kuin hän on filippiläiskirjassa rukoillut heidän puolestaan ja käskenyt heitä rukoilemaan. Niin tähän jatkaa ja avaa tätä jakeessa 20 ja sanoo, että minun hartaan odotukseni ja toivoni mukaan, etten ole missään häpeään joutua, vaan että Kristus nytkin niin kuin aina on tuleva ylistetyksi minun ruumiissani kaikella rohkeudella, joko elämän tai kuoleman kautta. Tämä on just se, että nyt Paavali puhuu, että hänellä on sisällä, että ehkä hän kuolee, ehkä hän ei tehdä elämä tai kuolema. Mutta tämän saman aikaan, vaikka on vaikea ymmärtää vähän, että mikä se nyt ihan tarkkaan mihinkään viittaa, niin samaan aikaan, niin kuin sanoin, tässä on vaikein ehkä kohta filippiläisessä oikein selkeästi ymmärtää, sitten samaan aikaan tässä on selkein oppi. Ja se selkeä oppi on niin selkeä kuin auringon säteet kirkkaalta taivalta ja vielä selkeämpi. Ja se on se, että Paavalin fokus ja missio ja mihinkään hän keskittyi oli se, että Kristusta ylistetään, että Kristus saa kunnia. Että hänen elämänsä tai kuolemansa, se, mikä se oli sitten hänen tilanteessa, ja näin, että se tuo kunniaa Jumalalle ja että hänen ruumiissaan kaikella rohkeudella, elämän tai kuoleman kautta, Kristus tulisi ylistetyksi. Kristus tulisi ylistetyksi.
Ja siksi hän sanoo tämän, sillä elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto. Paavali ei jotenkin tässä, niin kuin, miten sanoisi, hän ei yritä tehdä kuolemastakaan jotain, että se on, kun ajatellaan, että kuolema on voitto ja elämä on Kristus, että jotenkin, että kuolema on niin paljon suurempi itsessään. Kuolema itsessään, kuolema on niin kuin, synnin seuraamusta ja kuolema tässä elämässä. Mutta se, että kun uskova kuolee, niin hän on Kristuksen kanssa. Hän on hänen kanssaan. Ja siksi Paavali tässä myöhemmin sanoi, että se olisi monin kerroin parempi. Monin kerroin parempi. Niin kysymys kanssa, että miksi Paavali kertoo näitä asioita? Ja mitä me nähdään tässä enemmän? Miksi hän kertoo näitä ajatuksia siitä, että olen ahtaassa, että mä mietin tätä ja mä mietin tätä ja kumpi on ahtaalla minä? Miksi hän niin kuin tässä kontekstissa filippiläiskirjasta puhuu näistä asioista? Jos muistatte muutama viikko sitten, kun katsottiin jaetta 10 ja sitä kontekstia, niin oliko se 2 viikkoa sitten, niin muistatko mitä Paavali sanoi, mitä hän rukoili filippiläisten puolesta? Hän rukoili jakeessa 9, luvussa 1, hän sanoi, ja sitä minä rukoilen, että teidän rakkautenne tulisi yhä runsaammaksi tiedossa ja kaikessa käsittämisessä, voidaksenne tutkia, mikä paras on, että te Kristuksen päivän saakka olisitte puhtaat, ettekä kenellekään loukkaukseksi. Täynnä vanhurskauden helmää, jonka Jeesus Kristus saa aikaa Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Paavali rukoili filippiläisten puolesta, että he kasvaisivat rakkaudessa Jumalaa kohtaan ja rakkaudessa ihmisiä kohtaan. Ja sen rakkauden vaikutus ihmisessä on yksi se, että he tutkivat, mikä on paras. Ja jos muistat siitä saarnasta, niin Paavali ei sano, että tutkitte vaan tai erottelette vaan, mikä on huono ja mikä on hyvä, vaan tässä on jopa paras. Että mikä on se paras mahdollinen päätös jossain tilanteessa. Mikä on se, mikä tuo kunniaa eniten Jumalalle. Mikä on se, miten minä voin palvella eniten toisia ihmisiä. Eli kumpikin mahdollisuus voi olla, niin kuin, kumpikään ei ole jotenkin väärä tai synti, mutta mikä on se paras. Niin sitä Paavali ymmärtääkseni just avaa tässä. Hän näyttää sitä omaa ajatuksen kulkua. Ja oma ajatuksen kulkua jopa hänen elämästään ja kuolemastaan. Ja mitä se elämä saa aikaan ja mitä se kuolema saa aikaan. Ja hän miettii, että hän ehkä haluaisi enemmän tätä, mutta koska hän rakastaa Jumalaa ja rakastaa muita ihmisiä, no ketään. Ja eli hän rakkaudesta Jumalaa kohtaan, rakkaudesta ihmisiä kohtaan, Hän ajattelee sitä, mikä on parasta, ei hänelle itselle niin paljon tässä kontekstissa, vaan muiden tähden. Eli Paavali näyttää omalla esimerkillään, miten meidän tulisi ajatella. Miten meidän tulisi ajatella sitä, mikä on parasta ja miten ajatella muita ihmisiä ja miten me voimme palvella Jumalaa ja rakastaa lähimmäistämme. Siksi hän sanoi tämä, että jakeessa 22, mutta jos minun on eläminen täällä lihassa, eli eläminen, että hän on elossa lihassa hänen ruumiissaan, näin, niin siitä koituu hedelmää työlleni. Eli hän pystyy jatkamaan sitä evankeliumin työtä, vaikka hän oli sidottuna kahlittuna Roomassa vankina, niin evankeliumin eteenpäin hän pystyy tekemään työtä. Eli siitä tulee hedelmää. Niin. Ja silloin en tiedä, minkä valitsisin. Paavali ei tietysti sitä valitse, ei kukaan meistä valitse, koska meidän elämämme loppuu. Jumala valitsee ja Jumala päättää ihmisen elämän. Ihmisellä ei ole auktoriteettia millään tavalla lopettaa omaa elämäänsä tai muun ihmisen elämää. Jumala on kirjannut meidän elämämme päivät ja ne loppuu tiettynä päivänä, minä en tiedä koska minun päivät loppuu, minä en tiedä koska siinä, mutta se on Jumala, joka antaa elämän ja se on Jumala, joka ottaa elämän. Me emme voi sitä tehdä. Ja Paavali tiesi tietysti tämän, eli hän retorisesti, että jos minä pystyisin valitsemaan, niin kumman valitsisin. Mutta esimerkiksi Salmi 139 ja 16 sanoi, että sinun silmäsi näkivät minut jo idussani.
Minun päiväni olivat määrätyt ja kirjoitetut kaikki sinun kirjaasi, ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Eli meidän elämämme päivät, meidän koko elämä, niin kuin päivälleen, se on Jumalan kirjassa kirjoitettu ennen kuin me edes synnytään. Me ei sitä tiedetä, mutta Jumala tietää meidän elämämme. Eli Paavali tässä, että mutta jos retorisesti, jos minä pystyisin valitsemaan, niin en hän oikeasti tiedä, minkä hän valitsisi. Ja sitten hän avaa, että miksi hänellä on tällainen niin kuin vaikeus tämän kanssa, minkä hän valitsisi. Hän sanoi jakeessa 23, ahtaalla minä olen näiden kahden välissä. Halu minulla on täältä eritä ja olla Kristuksen kanssa. Eli Paavalin halu ja niin kuin se, mitä hän odotti ja näin, että hän oli niin kuin siinä mielessä valmis kuolemaan Kristuksen tähden. Jos se on Jumalan tahto, niin hän ei ole siinä, että hän että okei, tulkaa vaan roomalaiset ja tappakaa niin kuin laittakaa vaan teotukseen, jos se on sitten, niin että hänen elämässään tai kuolemassaan Kristus saa ylistyksen. Ja hän on itse asiassa, että halu minulla on täältä eritä, eli lähteä pois ja olla Kristuksen kanssa. Miksi? Sitten kyllä hän sanoi, sillä se olisi monin verron parempi. Se olisi monin verron parempi. Hän ei olisi enää kahlittuna. Hän ei olisi enää vaikeuksissa. Hän ei olisi enää omassa syntisessä ruumiissaan. Hän ei enää joutuisi kamppailemaan elämässä syntisenä, langenneena ihmisenä, joka on pelastettu ja muutettu, mutta silti ne kamppailut, joka tällä uskovalla on. Ja hän olisi Kristuksen kanssa, Jumalan kanssa, ja kaikki väärä on mennyt pois, kaikki synnin taistelut on mennyt pois, kaikki vaikeudet on pois. Ja siksi hän sanoi, sillä se olisi monin verran parempi. Totta kai. Kristuksen kanssa on paljon parempi. Että vaikka kuinka hyvin menisi tässä elämässä, vaikka kuinka hyvin olisi kaikki asiat, niin kuin mitä me ajatellaan, niin silti totta kai Kristuksen kanssa oleminen monin verran parempi. Monin verran parempi. Siksi kun uskova kuolee, niin se on suru meille, mutta sille ihmiselle se ei ole suru. Hänellä on kaikki hyvin. Just, onko se eilen, tai se on, kun rukoiltiin Jeremian sinun kanssa. Mä kysyin Jeremialta, että kenen puolesta rukoillaan, niin Jeremia sanoi, että rukoillaan Billin puolesta. Mutta Bill tietysti on meidän seurakunnassa, hän kuoli. Mä sanoin Jeremialle, että ei tarvitse rukoilla Billin puolesta enää. Että se totuus, että kun ihminen on Kristuksen kanssa, ei ole mitään tarvetta enää. Me ei tarvitse rukoilla. Me rukoillaan muiden puolesta, jotka on vielä elossa tänään, rukoillaan itsemme puolesta. Mutta kun ihminen on Kristuksen kanssa, on monin verran parempi. Ja Paavali tiesi tämän totuuden. Hän tiesi, että Jumalan kanssa, kun hän on hänen kanssaan, niin Kristuksen kanssa, niin se on monin verran parempi. Ja siksi hänen halu, jos hän vaan miettii, että mikä hänellä olisi parempi, niin totta kai Kristuksen kanssa. Okei, okay, come on. Niin kuin, että jos kuolemassa Kristus saa kunnian, roomalaiset teloittaa hänet, koska hän on saanut evankeliumi, niin siinä on tietyllä tavalla, että hän oli halu olla Kristuksen kanssa. Jos tämä on Jumalan suunnitelma, jos tämä on se, miten Jumala tulee päättämään hänen elämänsä, koska se on Jumalan kädessä, ei hänen omissa käsissään tietysti. Hän ymmärsi, että tämä oli hänen halunsa. Mutta miksi Paavali sitten, mitä hän ajatteli, miten hän ajatteli tätä parasta? Niin kuin sanoit, voidaanko hän tutkia, mikä paras on? Miten kristityn tulisi ajatella hänen elämäänsä ja tilannettaan. Onko se vaan se, että tämä olisi mulle parempi? Totta kai se olisi mulle parempi, että minä olen Kristuksen kanssa. Mutta Paavalille se ajatuksen kulku ei loppunut siihen, että,
minulla on halu olla Kristuksen kanssa, piste, siksi minä haluan Kristuksen kanssa. Paavali jatkaa sitä ajatuksen kulkua. Hän sanoi jakeessa 24. Mutta teidän tähtenne on lihassa viipymisenne tarpeellisempi. Eli hän rakkaus Jumalaan, rakkaus toisia kohtaan sai hänet lähtemään, että okei, minulle olisi parempi, että olisin Kristuksen kanssa, mutta teidän tähtenne, filippiläisten kohdalla ja uskovien kohdalla ja se työ, mitä Paavali teki, kuinka hän oli, mitä hän pystyi palvelemaan heitä, niin heidän tähtenne on lihassa viipymisenne tarpeella, eli että pysyn elossa, että pysyn elossa, on tarpeellisempi. Ja kun olen tästä varma, niin minä tiedän jääväni eloon ja viipyväni kaikkien teidän luonanne, teidän edistymiksenne ja iloksenne uskossa. Että teidän kerskaamisenne minusta olisi yhä runsaampi Kristuksessa Jeesuksessa, kuin minä taas tulen teidän tykönne. Ja tässä just tulee nämä jakeet kanssa sitten, että Paavali... Se näyttää, että Paavali sanoi, että tiedän jääväni eloon. Mistä... Niin, hänellä oli vahva näkemys, että tässä on mahdollista, että hänet teloitetaan ja mahdollista jopa, että hän sanoi, että kuoleman tai elämän kautta, mutta sitten hän tässä sanoi, että tiedän jääväni eloon. Ja siksi on niin vaikea tässä nähdä sitä, että kumpi se nyt oikein hänen tilanteessa on. Mutta se pääpointti just se, että hän oli vakuuttunut siitä, että hänen lihassa viipyminen, niin sanotusti, että hän jatkaa, että Jumala ei ota hänen elämäänsä vielä, oli muiden parhaaksi. Eli ei sitä vaan, että se oli hänelle parhaaksi. Itse asiassa se oli hänelle enemmän vaikeutta. Mitä pidempään hän oli elossa, sitä pidempään hän oli kahlittuna siihen roomalaiseen vahtiin. Mitä pidempään hän oli, niin joutui ehkä jopa teloitettavaksi ja hän joutui sitten toiseen vankeuteen vielä ja vaikeuksia ja ihmisiä, jotka vihaa häntä, ihmisiä, jotka haluaa tuottaa hänelle murhetta kahleissaan ja kaikki vaikeukset siitä, että kun hän tietää, että seurakuntia, joita hän on perustanut ja sitten siellä on vääriä opettajia ja kaikki nämä niin kuin, taakat, joita hän kantoi mielessään ja jopa ruumiissaan. Ja sitten se, mikä niin kuin jokaisella kristityllä, että se kamppailu syntisen lihan kanssa. Se kamppailu vääriä ajatuksia kohtaan ja taistelu vääryyttä vastaan ja taistelu oikeuden puolesta omassa elämässään, kristityn elämän taistelussa, niin kaikki se olisi loppu, kun hän on Kristuksen kanssa. Ja siksi se oli niin paljon parempi. Ja siksi hän tätä odottaa sitä. Ja todella totta kai jokainen kristitty tulisi odottaa tätä ja sitä päivää, kun me olemme Kristuksen kanssa. Joko jos me ollaan elossa, kun Kristus tulee takaisin, tai jos me kuollaan sitä ennen, niin me ollaan hänen kanssaan. Ja kaikki on monin verroin parempi. Niin haluan tästä vielä roomalaiskirjeestä 12 ja 1. Paavali siellä kirjoittaa myös tästä, että kun elämä on minulle Kristus ja kuolema on minulle voitto. Ja mitä niin kuin kristityn elämä tulisi olla Jumalalle eläminen elämässä ja olisi kuolemassa. Ja tämä tietyllä tavalla, että mitä on elävänä uhrina eläminen Jumalalle. Niin roomalaiskirje luku 12 ja 1 Paavali kirjoittaa, että niin minä Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehoitan teitä, veljet, antamaan ruumiinne eläviksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Sitten hän jatkoi aikaisemmin 2. Älkääkä mukautuko tämän maailman mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksenne kautta. Tutkijaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Ja tässä on tämä, että niin kuin samalla tavalla, että Paavalilla oli tämä fokus siinä, että kunhan Kristus tulee ylistetyksi hänen
ruumiissaan, hän joko elämän tai kuoleman kautta, niin jokainen kristitty on kutsuttu olemaan elävä uhri. Ja jos sä mietit, mikä on uhri, mitä, niin kuin vanhastaisesti kun tehtiin uhri, mitä se tarkoitti? Se tarkoitti sitä, että otettiin eläin ja sieltä eläimeltä otettiin elämä. Eli se uhri on aina niin kuin kuollut uhri. Ja se veri annettiin uhrina, syntien tähden, ja se osoitti todellisen siihen lopullisen uhrin, joka Jeesus Kristus. Niin kristityn elämä on niin kuin elävänä olemista, mutta sitten sillä elämällä se on uhri. Eli tämä on paradoksi, elävä uhri, joka on, että me antaututaan ruumiimme eläväksi uhriksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Ja tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Ja Jumalan palveluksenne ei ole vain, niin kuin esimerkiksi tänä, kun saatte tämä Jumalan palveluskokous, vaan kristityn koko elämä. Tämä on sitä, mitä Paavali näytti omalla esimerkillään, ja hän käskee meitä esimerkiksi tässä roomalaiskirjan luvussa 12. Ja se vastakohta on tietysti sitä, että älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan. Ja sitten jakeessa 3 roomalaiskirjasta 12 hän sanoi, että sillä sen armon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestänsä enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti sen uskon määrän mukaan, minkä Jumala on kullekin suonut. Sillä niin kuin meillä yhdessä ruumiissa on monta jäsentä, mutta kaikilla jäsenillä ei ole sama tehtävä, niin me, vaikka meitä on monta, olemme yksi ruumis Kristuksessa, mutta itse kullekin olemme toistemme jäseniä. Ja näin poinpäin. Sitten hän jatkaa tästä eri armolahjoista ja eri virasta ja näin. Mutta seurakunta on se konteksti, jossa uskovat sitten elää tätä elävän uhrin elämää. Ja Paavali tietysti kirjoittain filippiläisille, joka oli paikallisseurakunta, niin hän muistuttaa omalla esimerkillään nimenomaan näistä totuuksista heille. Niin kuin sanoin, Paavali avaa meille sitä, miten meidän tulisi ajatella. Miten meidän tulisi ajatella eri tilanteita, että me ei olla, kukaan meistä ei ole samassa tilanteessa kuin hän. Tässä niin kuin, että kahlittu ja mahdollinen kuolema tai vapautus, hän oli siitä näytti olevan varma kuitenkin tästä vapautuksesta. Mutta se ajatus siitä, että kuolema tai elämä, kummalla tavalla minä tuon kunniaa Jumalalle. Hän oli valmis kumpaankin. Mutta se, mikä sai hänet miettimään, oli just, että se hänen elämänsä jatkuminen olisi parempi muiden tähden. Ei hänen itsensä tähden, vaan muiden tähden. Ja tämä on se, mikä me niin helposti omassa elämässämme, mitä me ei ajatella. Jos me ollaan rehellisiä itsellemme, niin me niin helposti ajatellaan itseämme, että oma ajatuksen kulku loppuu siihen, että halu minulla on tähän ja pisteen. Se käytännössä niin kuin loppuu tuohon puoliväliin, että halu minulla on, mikä tahansa se tilanne, niin kuin mikä aika. Ja sitten, että jos minulla on halu, jos se minulla on parempi tämä, niin se loppuu siihen, se ajatuksen kulku. Mutta Paavali näyttää omalla esimerkillään, että meidän tulisi ajatella, mikä on parasta ja miten me tuomme kunniaa Jumalalle sillä, että me rakastamme häntä ja rakastamme myös muita. Ja siksi hän oli valmis kärsimään kaiken Kristuksen tähden. Ja siksi hän sanoi, että elämä on minulle Kristus. Elämä. Kristus ei ollut vain joku osa-alue hänen elämästään, vaan elämä itsessään oli hänelle Kristus. Ja kolossalaiskirjeessä esimerkiksi, jos nopeasti tähän seuraava kirje filippiläiskirjeestä, kolossalaiskirje luku 3 jae 4.
kirjoittaa kolossalaisille ja sanoo, mä luin jakeesta 3. Sillä te olette kuolleet ja teidän elämänne on kätkettynä Kristuksen kanssa Jumalassa. Ja 4. Kun Kristus meidän elämämme ilmestyy, silloin tekin hänen kanssaan ilmestytte kirkkaudessa. Kuolettakaa siis maalliset jäsenenne haureus, saastaisuus, kiihko, paha, himo, ahneus, joka on Jumalan palvelusta. Sillä niiden tähden tulee Jumalan viha. Ja niissä te ennen vaasitte, kun niissä elitte. Niin Kristus on meidän elämämme. Uskovan elämä on Kristus. Elämä itsessään, mistä meidän tulisi keskittyä, mistä meidän tulisi olla, on, että voisi sanoa, että elämä on minulle Kristus. Eli se ei ole vain, että mun elämä on tätä, ja pieni osa-alue on Kristuksella. Kristittynä oleminen tarkoittaa sitä, että elämä on minulle Kristus. Ja se kuolemakin, joka usein kun ajatellaan, että mitä ihminen pelkää eniten, niin kuolemaa. Niin se kuolemakaan ei itse asiassa ole pelottava kristitylle. Se tulee silloin, kun Jumala on sen säätänyt tulevan. Ja se kuolema itsessään on voitto sen tähden, mihinkä se johtaa. Se johtaa siihen, että on Kristuksen kanssa. Mutta niin kauan, kun me elämme tässä elämässä, niin kauan kun olemme tässä lihassa, niin meidän tulisi etsiä kirkastamaan Kristusta sillä tavalla, että me olisimme uskollisia evankeliumin todistuksella ja rakastamaan toinen toisia ihmisiä ja palvelemaan heitä. Palvelemaan toisia. Ja tämä on se niin kuin Paavalin pointti. Että mitä hän tarkoittaa tarkalleen, mikä on tämä pelastuksessa. Vaikuttaa, että se on vankilasta pääseminen. Mutta sitten samaan aikaan hän puhuu kuolemasta ja elämästä. Sitten hän jälkeenpäin kyllä sanoi, että hän on niin kuin varma siitä, että hän pääsee vapaaksi. Ja hän pääsi kyllä vapaaksi. Mikä tarkkaan se on? Se jää vähän jossain määrin mysteeriksi. Mutta se on todella tarkka, että Paavalille oli tämä fokus elää Kristuksella. Ja olkoon tämä muistutus meille siitä, että voinko minä sanoa, että elämä on minulle Kristus? Voinko minä sanoa, että minun suurin pelko käytännössä on se, että minun elämäni ei tuisi kunniaa Jumalalle? Onko sanoa, että se on suurin pelko vai onko mulle jotain niin kuin muita niin sanottu vääränlaisia perimäisiä pelkoja? Paavalle, että hän hartaan odotuksen ja toivoni mukaan, etten ole missään häpeään joutuva, vaan että Kristus nytkin, niin kuin aina, on tuleva ylistetyksi minun ruumiissani kaikella rohkeudella, joko elämän tai kuoleman kautta. Joko elämän tai kuoleman kautta. Jumala sen päättää. Ja Paavalle oli valmis siihen. Ja meidän tulisi olla valmiita siihen, että mikä on Jumalan suunnitelma meissä, niin meillä tulisi olla täällä tämä ajatus. Että ei sillä niin paljon väliä, mitä tapahtuu, kunhan vaan Kristus tulee ylistetyksi. Ja tämä on se, mikä on hänen ilonsa pohja, mikä meidän ilomme pohja tulisi olla. Elämä on minulle Kristus ja kuolema on minulle voitto. Paavali tulee jatkamaan tässä. Katsotaan ensi kerralla sitä, että kuinka sitten tämän näiden totuuksien pohjalta ja miten kristityn tulee elää. Sanoi jakeessa 27, käyttäytykää vaan Kristuksen evankeliumin arvon mukaisesti. Ja jatkaa siitä ja sitten hän puhuu Kristuksen nöyryydestä ja miten meidän tulisi ajatella toinen toisestamme ja ei vain katsoa itseämme, vaan oman parasta, niin kuin luvussa 2:4. Hän sanoi, että katsotte kukin ette vain omanne, vaan toistennekin parasta.
Eli huomaat, kuinka Paavali tässä kaikissa filippiläiskirjeissä on rukoillut, että kasvaa rakkaudessa, että näkisi mikä on paras, ei vaan itsensä puolesta, vaan muiden puolesta. Hän näyttää omalla esimerkillään, miten hän välitti muista enemmän kuin itsestään loppujen lopuksi. Sitä hän näyttää myöhemmin, me tullaan katsomaan Kristuksen esimerkkiä, kuinka Kristus jätti kirkkautensa siksi, koska meidän puolestamme hän tuli pelastamaan meidät. Ja meillä tulisi olla se sama mieli, ja meidän ei tulisi katsoa vain omaa parasta, vaan toistenkin parasta. Ja tätä Paavali avaa enemmän ja enemmän filippiläiskirjassa. Ja se kiteytyy siihen yksinkertaiseen sanomaan, että elämä on minulle Kristus. Kuolema on voitto. Rukoillaan. Herra, kiitos, että sinä olet todellinen Jumala. Kiitos, että Jeesus Kristus on Herrojen Herra, kuningasten kuningas. Kiitos Herra, että sinä olet antanut meille sinun sanasi. Kiitos, että se rohkaisee meitä, se muistuttaa meitä siitä, että mikä todella on tärkeää. Herra, auta meitä enemmän keskittymään siihen, että miten meidän elämämme tuo kunnia sinulle. Ja että suurin pelkomme niin sanotusti ei olisi se, että mitä muut ihmiset voi tehdä meille, tai edes kuolema tai muuta. Suurin pelkomme olisi, että emme toisi kunniaa sinulle, tai että toisimme häpeää sinulle. Ja että suurin keskityksemme elämässä, ajatuksissa, ja miten elämme ja ajattelemme, ja miten palvelemme muita ihmisiä, tulisi olla, että Kristus tulisi ylistetyksi meidän ruumiissamme. Auta meitä rakastamaan häntä enemmän. Auta meitä rakastamaan toinen toisiamme enemmän. Auta meitä kasvamaan siinä rakkaudessa, niin kuin Paavali rukoili filippiläisten puolesta, että kasvaisi siinä rakkaudessa. Auta meitä kasvamaan siinä enemmän ja enemmän. Ja sen vaikutuksena, että emme katsoisi vain omaa parastamme, vaan muiden parasta. Auta meillä olemaan se mieli, mikä Jeesuksella, Kristuksella on, että hän nöyrytti itsensä, tuli, antoi elämänsä meidän puolestamme, että me saisimme pelastuksen iankaikkisen elämän. Auta meitä myös seuraavan Paavalin esimerkkiä, että hän ei vaan ajatellut, mikä oli parasta hänelle, vaan sitä, miten hän voi palvella muita. Auta meitä kääntymään pois meidän itsekyydestä ja ylpeydestä, joka niin helposti tulee luonnostaan, meidän syntisestä luonnostaan. Herra, auta meitä odottamaan sitä päivää, kun me olemme sinun kanssasi. Silloin, kun Kristuksen kanssa se on monin verroin parempi. Auta meitä samalla elämään ne päivät, jotka sinä olet meille määränneet. En tiedä, onko minä päivänä se päivä on viimeinen, me emme sitä tiedä, mutta auta meitä elämään jokainen päivä tavallaan, joka toisi kunnia sinulle. Ja kiitos toinen toisistamme, kiitos sitä rohkaisusta, joka toinen toisemme, olemme rohkaisuna toinen toisellemme, ja muistutamme toinen toisiaan sinun rakkaudesta meitä kohtaan, ja ota meitä palvelemaan toinen toisiaan, ja ihmisiä, joiden kanssa tulemme kontaktiin, se työssä tai opiskelussa tai kotielämässä kaikessa, että olisimme uskollisia valoja, evankeliumin valoja, Kristuksen Jeesuksen tähden. Rukoilemme ja pyydämme kaikkea Jeesuksen nimessä ja Pyhän Hengen voimassa. Amen.